Suomen suurlähetystö Moskovassa YA-neuvottelujen suvantovaiheessa vuonna 1948. Seinällä presidentti Paasikivi, paikalla Suomen YA-valtuuskunta. Juhani Suomen Vonkamies-kirjassa ei paljonkaan kerrota Urho Kekkosen yksityiselämästä. Vain joissakin harvoissa tilanteissa ihminen Urho Kekkonen pilkahtaa esiin. Далеких героев прекрасных и прошлого тени кружатся вокруг, твердят нам о жертвах напрасно. Плачет, плачет мать родная, плачет молодая жена, плачут все, как один человек, свой род и судьбу кляня. Плачет, плачет, плачет мать родная, плачет молодая жена, плачут все, как один человек, свой род и судьбу кляня. Тихо вокруг ветер туман унес, на соках манжурских воин листят, и русских не слышно слез. Как белой пальмы пою, наш светлую храним, землю русскую родную нашу никому не отдадим. Tuo oli pieni, vähäinen, mutta sinänsä inhimillinen episodi Urho Kekkosen elämässä. Noihin aikoihin hän oli alle 50, väkevä, voimaansa tunnossa oleva poliitikko, joka osasi myös rentoutua, kun siihen tilaisuus tarjoutui. Juhani Suomen Kekkoselämä kerran toinen osa alkaa kuitenkin jo varhemmista vuosista, vuodesta 1944, jolloin Urho Kekkonen nousee maan oikeusministeriksi. Nuo kuvat kertoivat katkerasta jaksosta Urho Kekkosen elämässä. Oli marraskuun puoliväli 1945. Vuosisatansa ikäinen maalaisliittolainen poliitikko valvoi oikeusministerinä, että maassa säilyi perustuslakien mukainen meno, kun oman maan johtajia käytiin tuomitsemaan syyllisyydestä yhteiseen sotaan. Aika oli arka. Quisling oli jo teloitettu Norjassa, yhteistyömiehet tuomittu muutoinkin kuolemaan Norjassa, Tanskassa, Alankomaissa ja Belgiassa. Saksalaisen Nürnbergin kaupungin nimi oli tullut meille suomalaisillekin tutuksi. Mutta miten tässä myllerryksessä kävisi Rytin, Tannerin, Linkomiehen, vaadittaisiinko jopa Mannerheimia tuomiolle? Juhani Suomen Kekkoselämä kerran lokakuun alussa ilmestyvä toinen osa, Vonkamies, keskittyy paljolti juuri tulevan presidentin toimintaan oikeusministerinä sodan jälkeisinä uhkaavina vuosina. Noihin aikoihin valta maassa ei ollut presidentti Mannerheimilla, ei pääministeri Paasikivellä, eikä hänen uudella hallituksellaan, vaan liittoutuneiden valvontakomissiolla. Liittoutuneiden ylimmälle sodanjohdolle alistettu valvontakomission neuvostoliittolainen osapuoli piti majaa hotellitornissa.
Neuvostoliittolaisia oli Torniin ja muualle maahan sijoitettuina noin 200, brittejä muutamia kymmeniä. Olemme okkupeerattu, miehitetty maa, sanoi pääministeri Paasikivi. Todellista valtaa maassa käytti kenraali eversti A.A. Zhdanov. Hänen asemaansa vahvistivat arvailut, joiden mukaan hän oli Malenkovin ohella Stalinin todennäköisin seuraajaehdokas. Hänen raporteistaan riippui, luotettiinko Moskovassa Suomen haluun noudattaa välirauhansopimusta ja tahtoon olla jatkossakin Neuvostoliiton ystävä. J.K. Paasikivi oli muodostanut maahan hallituksen, jossa ei pitänyt olla yhtään Neuvostoliitolle epämieluisaa poliitikkoa. Pohjana oli punamulta, sisäministerinä kommunistien Yrjö Leino ja oikeusministerinä poliitikkona jo kuolleeksi julistettu Urho Kekkonen. Paasikiven hallituksen ensimmäinen suuri tehtävä oli sotakorvausten ehtojen täsmentäminen. Suomen teollisuus joutui lujille. Ehdot sovittiin tulkittaviksi rankimman mukaan, koska, kuten Paasikivi sanoi, jos sopimusta ei tule, se merkitsee konfliktia. Tästä Vonkamies-kirjasta jää vaikutelma, että Kekkonen noihin aikoihin oli kovasti mielinkielin valvontakomission edessä. Petasiko hän tulevaisuuttaan omaa uraansa? Tuo on minusta jonkin verran väärä kuva sikäli, että jos kukaan suomalainen, nimenomaan vuosina 1944-1946, jotka olivat kaikkein vaikeimmat, niin sanotusti pisti vastaan valvontakomissiolle ja ennen kaikkea Zhdanoville, niin se oli juuri Kekkonen. Silloin kun mentiin miehissä useamman ministerin voimin esimerkiksi Torniin käymään keskusteluja joistakin asioista, se oli Kekkonen, joka joutui puhemieheksi. Ja hyvin monta vaikeaa kiistaa tuossa Vonkamiehessäkin päättyy yleensä siihen, että neuvostoliittolaiset antavat myöten. Sen sijaan se on totta, että Kekkonen joutui käymään Tornissa Zhdanovin, Styrovin ja monien muiden upseerien luona paljon useammin kuin muut. Ja se johtui vain siitä, että välirauhansopimuksessa oli sovittu, että tästä sopimuksen toteuttamista vastaa Suomen hallitus, ja valvontakomissio halusi olla yhteydessä vain siihen. Ja kun nämä vaikeimmat asiat liittyivät nimenomaan tuon sopimuksen 13 artiklaan, ja kun Kekkonen nimenomaan vastasi pelkästään tästä artiklasta, niin on selvää, että hän joutui kaikkein eniten keskusteluihin, kiistoihin ja käynteihin. Näissä tiloissa Helsingin Säätytalossa esitettiin lopulta myös välirauhansopimuksen toteuttamisen dramaattisin näytös, sotasyyllisyysoikeudenkäynti. Sitä edelsivät vaalit, joissa uudet kasvot nousivat politiikan huipulle. Paasikivi muodosti kolmannen hallituksensa, jonka oikeusministerinä jatkoi Kekkonen. Jo niin sanotun asekätkentäjutun paljastuttua Kekkonen vakuuttui, että neuvostoliittolaiset olivat tosissaan. En tiedä, joko huomenna Neuvostoliiton panssarit jyrisevät kaduilla, Kekkonen huokaisi kerran ystävälleen Arvo Korsimolle. Kekkonen vaati aseiden kätkijöille ankaria rangaistuksia. Samaa linjaa hän oli noudattava myös sotasyyllisyysasiassa. Hänen mielestään syytteen ansaitsivat ne, jotka olivat tehneet Ribbentrop-sopimuksen, jotka hallituksessa olivat sitä suositelleet, sekä ne, jotka olivat sen hyväksyneet. Hän itse, Kekkonen, oli heti tuoreeltaan tulkinut sen vallankaappaukseksi. Risto Ryti oli tuon sopimuksen allekirjoittanut, eduskunnan mieltä ei ollut kysytty. Sopimus turvasi Suomelle asetoimitukset Saksasta sodan loppuvaiheessa. Dosentti Suomi, miten väkevästi Zhdanov painosti Paasikiveä ja hänen hallitustaan, ennen kaikkea Kekkosta, tuomitsemaan sotasyylliset? Jos ihan muutamalla sanalla tuo haluttaisiin sanoa, niin enempää ei voi enää painostaa. Mutta toisaalta täytyy muistaa se, että ei ainoastaan Zhdanov, eikä ainoastaan Neuvostoliitto, vaan myöskin valvontakomission britit vaativat voimakkaasti suomalaisia tuomitsemaan sotasyylliset. Ja tuomitseminenkaan ei riittänyt, vaan piti olla nimenomaan ankarat tuomiot. Sen sijaan Zhdanov teki hyvin selväksi nimenomaan Kekkoselle ja Paasikivelle, että ellei tätä asiaa hoideta, näiden miesten tuomitseminen siirretään Moskovaan. Jokainen saattoi päätellä, mitä tämä ehkä merkitsee. Toinen asia, johon hän monta kertaa otti, tai jonka hän otti monta kertaa esille, oli se, että tämä on ehto, joka Suomen on täytettävä. Vain tätä kautta Suomi voi luoda normaalit suhteet Neuvostoliittoon. Oi herra siunaa päämies, maamme virsi kaikui mielenosoittajien massasta, kun syydettyjä tuotiin Säätytaloon.
Ratsupoliisit hajoittivat mielenosoituksen. Ensivaiheen jälkeen syytetyt kuitenkin vapautettiin. Zdanov raivostui tästä. Suomi sylkee Neuvostoliiton päälle, hän vuodatti Paasikivelle. Millainen oli Urho Kekkosen vaikutus lopullisiin tuomioihin? Hänen vaikutuksensa oli yllättävän suuri. Ensinnäkin tämä sotasyyllisyyslaki, jonka perusteella tuomiot tapahtuivat, se oli nimenomaan valtapuolisesti Kekkosen käsialaan. Ja toisaalta nimenomaan tuo tuomioiden koventaminen, jota viime vaiheessa Zdanov ja britit vaativat. Myöskin se juontaa juurensa Kekkoseen, koska juuri hän sai 3 maalaisliittolaista sotasyyllisyysoikeuden jäsentä muuttamaan kantaansa ja siirtymään ankarampien tuomioiden kannalle. Ja näin päästiin tähän tuomioiden haarukkaan, joka vaihteli 7 vuodesta, joka oli presidentti Rytin tuomio, aina 2 vuoteen, joka oli näiden pienimpien syyllisten tuomio. Ja tämä tuomio tyydytti maailmansodan voittajavaltoja. Maan asema vaatii Mannerheimin pelastamista, Kekkonen arvioi. Hän ei ilmeisesti uskonut kansakunnan henkisen selkärangan kestävän Mannerheimin vetämistä sotasyyllisyysoikeudenkäyntiin. Suomalaisilla oli kuitenkin aihetta pelätä, että prosessi imaisisi myös Mannerheimin mukaansa. Tuolloin marsalkka oli jo vanha ja sairas mies. Syksyllä 1945 presidentti oli saanut lääkäriltään kehotuksen matkustaa ulkomaille terveyttään hoitamaan. Tähän tavallaan oljenkorteen Paasikivi ja Kekkonen tarttuivat. He alkoivat suunnitella peiteltyä pakomatkaa, jolla Mannerheim viipyisi syytteeseen panoajan loppuun saakka. Sen jälkeen Paasikivestä tehtäisiin tasavallan presidentti. Kerrotte tämän hyvin mielenkiintoisen Mannerheimin pelastamisoperaation tarkasti. Onko tuossa Kekkosen arkistossa uutta tietoa siitä, miten hän ja Paasikivi toimivat? No siellä on ennen kaikkea hyvin paljon tietoja siitä, miten kumpikin, Paasikivi ja Kekkonen, jo syksystä 1944 lähtien olivat sitä mieltä, että he eivät saa sitä tukea ja hallitus ei saa sitä tukea, mitä normaalisti presidentiltä pitäisi saada, ennen kaikkea vaikeissa tilanteissa. Kumpikin katsoi, että Mannerheimin pitäisi erota. Toisaalta kun tähän tuli tämä sotasyyllisyysoikeudenkäynti ja ennen kaikkea sotasyyllisyyttä tutkinut komitea ryhtyi tutkimaan asioita perinpohjin ja totesi, että jos Ryti on sotasyyllinen numero 1, niin Mannerheim on vähintään sotasyyllinen numero 1A. Tämä tietysti monimutkaisti tilannetta, koska sen paremmin Kekkonen kuin Paasikivikään eivät halunneet, että Mannerheim eroaa nimenomaan sotasyyllisenä. Ja siksi tehtiin suunnitelma hänen pelastamiseksi. Ja tuon suunnitelman pääkohdat olivat? Minä otin tähän mukaan Kekkosen muistiinpanot, jotka hän on omin käsin kirjoittanut. Tässä on pääkohdittain tämä suunnitelma. Että Petäyksen kunnan, se oli siis tämä sotasyyllisyystutkijakunta, lopullisessa lausunnossa ei kosketella Suomen marsalkkaa. Että ketään sotilashenkilöä ei aseteta sotasyyllisyysoikeudenkäynnissä syytteeseen. Että oikeudenkäynnissä ei syyttäjä koskittele Suomen marsalkkaa. Että sotasyyllisyysoikeudessa puheenjohtajaan koetetaan vaikuttaa niin, että hän ei salli syytettyjenkään vedota Suomen marsalkkaan. Toisin sanoen Mannerheimista ei saanut puhua sotasyyllisyysyhteydessä sanaakaan. Tämä oli yksityiskohtainen tarkka suunnitelma. Miten sitten tuo suunnitelma toteutui? Se toteutui suhteellisen hyvin, tosin sillä varauksella, että eräät syytetyt halusivat hyvin voimakkaasti vedota juuri Mannerheimiin ja tehdä omat toimensa ymmärrettäväksi tätä taustaa vasten. Mannerheimia itseään jouduttiin myös taivuttelemaan tämän suunnitelman taakse. Häntä jouduttiin taivuttelemaan, mutta ei ehkä niinkään paljon tätä taivuttelua lopulta tarvittu, koska hänkin ymmärsi, että kysymys on hänen imagostaan ja hänen tulevaisuudestaan. Sen sijaan hyvin erikoinen oli se jonkinlainen salaliitto, johon ryhdyttiin, jossa Mannerheimia valmennettiin etukäteen tämän sotasyyllisyystutkijakunnan kuulusteluihin. Tässä on toisena minulla tuota asiaa käytännössä hoitaneen Kustaa Vilkunan muistiinpanoja, jotka kertovat yksityiskohtaisesti käynnistä Mannerheimin luona, miten hänelle etukäteen esitettiin kysymykset, ja kun ne vastaukset, jotka hän silloin antoi, olivat kovin ontuvia, annettiin hänen läheisilleen ohje, että hänet pitää valmentaa seuraavaan kuulusteluun hyvin. Mannerheim matkusti lopulta ulkomaille ja välttyi syytteeltä.
Kun hän palasi seuraavan vuoden alussa, häntä alettiin taivutella luopumaan presidentin virasta. Henkilääkäri todisti, ettei vanhus kyennyt enää hoitamaan tehtäviään. Zhdanovin pyynnöstä venäläiset kävivät tervehtimässä Mannerheimia sairaalassa, jossa hänelle vakuutettiin, että häntä ei asetettaisi syytteeseen. Lopulta Mannerheim luopui. Eduskunta valitsi hänen paikalleen J.K. Paasikiven. Verrattain yleisesitys on se, että Neuvostoliiton johto, ennen kaikkea Stalin, ei olisi myöskään halunnut Mannerheimia syytteeseen. Oliko tämä koko Kekkosen ja suomalaisten operaatio tarpeeton? Ja minä uskon. Tämä on ilmeisesti tämmöinen eräs käsitys, joka on jäänyt vain elämään. Jos esimerkiksi muistellaan tuon sotasyyllisyysoikeudenkäynnin loppuvaiheita, silloin nimenomaan neuvostoliittolaiset toimittivat Kekkoselle ja hänen kauttaan sotasyyllisyysoikeudenkäynnille materiaalia, joka hyvin voimakkaasti toi esille juuri Mannerheimin syyllisyyden. Ja tuskin esimerkiksi Otto Ville Kuusinen olisi kirjoittanut Moskovasta suomalaisille kommunisteille ja vaatinut Mannerheimin syytteeseen asettamista, ellei hänellä olisi ollut huomattavaa selkärankaa takana. Urho Kekkonen tuli alun perin kansanedustajaksi Karjalasta. Sodan aikana hän hankki sitten tilan Kainuusta, sen nimeksi annettiin Hina. Kun karjalaiset siirtolaiset sitten tarvitsivat maata aseiden jo vaiettua, Kekkonen joutui myymään tilansa. Oli hän hänestä tullut Helsingin herra. Kekkosen perhe-elämästä arkistot eivät siis kerro kovinkaan paljon uutta. Rouva Sylvi Kekkonen huolehti käytännön asioista, tämä tiedetään. Hallitusneuvos Kekkonen tuntui siltä, että isänne juuri näihin aikoihin oli vihattu mies Suomessa. Hän oli ollut mukana järjestämässä esimerkiksi sotasyyllisyysoikeudenkäyntiä. Kuinka te muistatte nämä vuodet? Mä lähtisin kuitenkin siitä toteamuksesta, että rauhan tulo oli semmoinen tavattoman suuri helpotus suomalaisille ja myös meidän perheessä se koettiin sellaisena. Ja isäni otettiin tapetille poliittisessa mielessä, niin hän lähti siitä, että jos me suomalaiset menettelemme viisaasti, niin kyllä tästä sittenkin selvitään. Että niin kuin alkulähtökohta rauhan tultua oli sen verran helpottava, että vaikka nämä tavattomat paineet ja vastustus ja kirjoittelu ja häirintäsoitot, joita perheessä koettiin, olivatkin havaittavissa, niin nämä vuodet olivat kuitenkin jollain lailla valoisia vuosia minun henkilökohtaiselta kannalta. Te muistatte nämä häirintäsoitot, nimiteltiinkö Kekkosen perhettä? No en tiedä perhettä niinkään, vaan perheen päätä kai lähi. Tässä elämäkerrassa puhutaan itse asiassa varsin vähän perheen elämästä, siitä miten Sylvi Kekkonen ja Urho Kekkonen tuohon aikaan käytännön asioitaan järjestelivät. Oliko isänne niin täysiverinen poliitikko, että hänellä ei jäänyt aikaa perhe-elämälle? No ei nyt niin täysiverinen. Kyllä hänellä jäi aikaa perhe-elämällekin, mutta suhteellisen vähän. Ja mikä oli sitten rouva Sylvi Kekkosen osuus? Varmaan perheessä puhuttiin poliittisista asioista, poliittisista päätöksistä. Kyllä äitini seurasi sangen tarkkaan. Isä piti häntä ajan tasalla ja miksei meitä poikiakin, me tietysti vähemmän olimme perillä näistä kysymyksistä. Ja usein keskustelut käytiin silloin jo myöhäisempään aikaan, kun pojat olivat jo siirtyneet omiin huoneisiinsa. Isällänne oli urallaan tuohon aikaan dramaattisia nousuja ja laskuja. Häntä erässä vaiheessa pidettiin varmana pääministerinä, hänestä ei sitä tullut. Huomattiinko kotona nämä nousut ja laskut? Toiko hän pettymykset ja menestyksen tunnot kotiin? Tietysti jossain määrin, mutta kyllä hän aika rauhallisena pysyi. Ja noin niin kuin näytti siltä, että hän niin kuin hallitsi tilanteen ainakin omasta mielestään. Että tuommoista hermostuneisuutta ja tavatonta väsymystä niin aika harvoin näkyy. Hän oli tuohon aikaan voimansa tunnossa. Hän oli vahvassa kunnossa. Tuossa elämäkertateoksessa viitataan myös isänne rajuhkoon elämäntapaan. Hän ei niin sanotusti sylkäissyt lasiin, kun aikaa oli. Miten muistatte tämän asian? Joo, kyllä tietysti näin oli. Ja
Mä muistelen, että siihen aikaan se poliittinen elämä oli suhteellisen kosteita ja taisi olla liike-elämäkin heti sodan päätyttyä. Mutta mulle jäi myös sellainen mielikuva, että isä silti pystyi tekemään tavattomasti töitä aina heti seuraavana päivänä. Tämä oli myöskin yksi argumentti häntä vastaan, kun hän aloitti tiensä kohti tasavallan presidentin virkaa. Häntä syydettiin ja moidittiin elämäntapojen takia. Joo, kyllä mä muistan. Millaiset Kekkosen ja kommunistien suhteet noiden asiakirjojen ja arkistojen perusteella olivat sodan jälkeen? Ne olivat hyvin erikoiset, sikäli että Kekkonenhan oli nimenomaan vetämässä kommunisteja hallituksen heti sodan päätyttyä. Hän ajoi kaikkein voimakkaimmin niin sanottua kolmen suuren yhteistyötä, siis Maalaisliiton, sosiaalidemokraattien ja kommunistien, ja oli myös tämän yhteistyön kannalla ihan viimeiseen asti, jopa oman uransa vaarantaen. Toisaalta hän oli myöskin luomassa kommunisteille paikkaa yhteiskunnassa, valtiollisessa poliisissa ja kaikkialla muualla. Ja sitten kun tämä aalto, jyrkemmät ainekset kommunistisessa puolueessa pääsivät määräämään, tulivat nämä korpilakot, katuparlamentit ja ulkoparlamentaarinen painostus. Ja hän kärtyi hyvin jyrkästi kommunisteja vastaan. Ja hänen vaalikamppailunsa vuonna 1948 eduskuntavaalien aikana ja miksei 50kin presidentinvaalien aikana, se oli hyvin voimakkaasti antikommunistinen. Ja samaan aikaan kuitenkin kommunistit ja Kekkonen löysivät itsensä samalta puolen barrikaadia toimiessaan K.A. Fagerholmin vähemmistöhallitusta vastaan ja vuoden 50 presidentinvaaleissakin. Kekkonen oli ehdottomasti paras kandidaatti kommunistien oman ehdokkaan rinnalla kommunisteille. Suhteet Stalinin johtamaan Neuvostoliittoon ja kotimaisiin kommunisteihin kärjistyivät erityisesti vuoden 1948 alussa, kun itäisen naapurin suurlähettiläs jätti Paasikivelle kirjeen yhteisestä puolustusliitosta. Tuo kirje oli YYA-neuvottelujen virallinen avaus. Stalinin kirjeessä muistutettiin, että Euroopassa oli vain 3 valtiota, jotka sekä rajoittuivat Neuvostoliittoon, että olivat taistelleet Saksan rinnalla Neuvostoliittoa vastaan. 2 muuta, Romania ja Unkari, olivat allekirjoittaneet Neuvostoliiton kanssa keskinäisen avunantosopimuksen. Nyt Stalin halusi samanlaisen sopimuksen myös Suomen kanssa. Ehdotus jätettiin samoihin aikoihin, kun kommunistit nousivat valtaan Tsekkoslovakiassa ja rautaesirippu tuon maan ympärillä sulkeutui. Tuohon aikaan, kun Stalinin kirje tuli, niin suurin piirtein kaikkihan olivat tällaista neuvottelua, tällaista suunnitelmaa vastaan. Sen sijaan Kekkonen oli jo sota-aikana, 1943-1944, tullut siihen johtopäätökseen, että maailma ilmeisesti kehittyy siihen suuntaan sodan jälkeen, että Suomi joutuu väistämättä kytkeytymään samaan turvallisuusjärjestelmään Neuvostoliiton kanssa. Hän ei nähnyt tätä minään kauheana mörkönä. Toisaalta hän ei nähnyt myöskään vielä sellaista tilaisuutta, että puolueettomuudelle olisi ollut tilaa. Sen sijaan hän asetti tälle tulevalle sopimukselle kyllä yhden selvän tavoitteen. Sen on oltava aivan sui generis, aivan ainutlaatuinen, ja missään tapauksessa se ei saanut muistuttaa näitä jo solmittuja Unkarin, Tsekkoslovakian, Bulgarian sopimuksia. Kekkonen sai myös merkittävän aseman valtuuskunnassa, joka matkusti Moskovaan. Millaiset Paasikiven ja Kekkosen suhteet olivat valtuuskunnan lähtiessä? Tuo Paasikiven ja Kekkosen suhde on hyvin mielenkiintoinen. Kysymys on 2 henkilöstä, jotka olivat hyvin temperamentikkaita, voimakkaita tahtoihmisiä, sanoivat välillä ruman sanankin niin kuin se on. Ja heidän suhteissaan yleensä oli ominaista tuommoinen keskinäinen kunnioitus, ja he olivat yleensä, voidaan sanoa, että nimenomaan tavoitteista olivat aina samaa mieltä. Sen sijaan metodeista saattoi joskus olla erimielisyyttä, mutta nimenomaan tuossa vaiheessa, kun Kekkonen valmistautuu matkalle Moskovaan, oli jälleen ollut eräs tuollainen särmikäs keskustelu, josta Kekkonen on näihin muistiinpanoihinsa merkinnyt minusta hyvin hauskan repliikin. Kysymys oli ollut Suomen Akatemian perustamisesta. Kekkonen puuttui niihin ehdokkaisiin,
joita Paasikivi oli asettanut tulevaa akatemiaa varten. Hän sai välittömästi kutsun linnaan, missä Paasikivi haukkui hänet pystyyn, niin kuin sanotaan. Ja Kekkonen kirjoitti tuon replikoinnin tähän suuntaan. Paasikivi suuttui niin perkeleesti. Huusi, että mitä sinä sekaannut kulttuuriasioihin. Mitä saatanaa sinä niistä ymmärrät? Näissä tunnelmissa valtuuskunta matkusti Moskovaan, jossa ulkoministeri Molotov otti sen vastaan. Kekkoselle selvisi nopeasti, että Suomelle ei oltu tarjoamassa Unkarin sopimusmallia. Nyt oli tärkeää saada oma luonnos sopimuksen pohjaksi keskustelujen aluksi. Tässä suomalaiset myös onnistuivat. Kekkonen ei suinkaan ollut valtuuskunnan johtaja, sitä johti pääministeri Pekkala, mutta Paasikiven päiväkirjojen ja nyt myös UKK:n arkistojen mukaan nimenomaan Kekkonen oli presidentin luottomies Moskovassa. Tämä osoittautui todeksi jälleen, kun eduskunta kieltäytyi hyväksymästä minkäänlaista sotilassopimusta Neuvostoliiton kanssa. Paasikivi hermostui ja kutsui Kekkosen kotimaahan neuvottelemaan tilanteesta. Hänen mielestään venäläiset eivät olleet antaneet mitään perään. Läksytyksen jälkeen yön tunteina Kekkonen ja Söderhielm hahmottelivat uuden sopimusluonnoksen, jossa paktin nykyinen hahmo oli jo näkösällä. Neuvostoliiton mahdollinen sotilasapu määriteltiin nyt sitaateissa tarpeen vaatimaksi tai sitaateissa välttämättömäksi, ja siitä oli erikseen neuvoteltava ja sovittava. Kekkosen ja Söderhielmin palattua Moskovaan sopimus sitten syntyikin. Se sai nykyisen muotonsa, jossa korostetaan, että sotilaalliset artiklat otetaan käyttöön vasta kun hyökkäyksen uhka Saksan tai sen liittolaisten taholta on yhteisesti todettu, Suomi taistellut yksin ja vasta sitten pyytänyt apua Neuvostoliitolta. Te jatkatte nyt joka tapauksessa elämäkerran kirjoittamista. Edessä ovat mielenkiintoiset vuodet pääministerinä, presidentiksi tulo ja ensimmäiset ulkopoliittiset kriisit. Yöpakkasista on nyt tullut kuluneeksi tasavuosia, 30 vuotta. Joko te olette perehtynyt esimerkiksi arkistojen tähän osaan? Sen verran ehkä niistä voisi tässä todeta, että se materiaali, mikä esimerkiksi Kekkosen arkistosta paljastuu, osoittaa, että Yöpakkasissa oli kysymys paljon vakavammasta, syvällisemmästä ja suuremmasta kriisistä kuin me tänä päivänä ehkä vielä osaamme oivaltaakaan. Omalla tavallaan kysymys oli myöskin Paasikiven ja Kekkosen linjan uskottavuudesta tai sen perusteiden horjumisesta. Tuota yöpakkasvaihetta luonnollisesti edelsi Kekkosen valinta tasavallan presidentiksi. Tuleeko tuosta vaiheesta uutta tietoa? No, juuri ennen tasavallan presidentin vaalejahan suoritettiin tämä hyvin näyttävä käynti, Paasikiven ensimmäinen ja ainoa virallinen vierailu Neuvostoliittoon. Ja sen aikana pidennettiin YYA-sopimusta ja ennen kaikkea saatiin Porkkala takaisin. Tuosta Porkkalasta tulee runsaasti uutta tietoa, nimenomaan sen taustasta. Ääniä ovat saaneet Leskinen lukee. Kekkonen, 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 Kekkonen. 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 Kekkonen, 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 Kekkonen.